non c'è Usain Bolt, uno dei grandi assenti di questa rassegna. Bolt ha chiuso la sua stagione la scorsa settimana a Parigi, ma non in un meeting, shooting, fare comunque presenza per i suoi sponsor. Dedica 30 giorni all'anno agli sponsor Usain Bolt, che nella stagione in cui praticamente non aveva gareggiato aveva comunque guadagnato attorno ai 18-19 milioni. Quest'anno si è dedicato maggiormente anche agli sponsor, lo ritroveremo nella prossima stagione. Ma ora vediamo nel dettaglio questi 200 metri di alto livello con, avete visto, Dwyer, il giamaicano con il suo numero 9, quindi il campione del mondo di 400 Van Niekerk, Ogunode, il sudafricano, parte in corsia numero 7, mentre vediamo Francis in corsia numero 5, l'atleta ventenne delle Antille, Borlé in corsia numero 4, mentre Gatlin in corsia numero 5, ce l'hanno già fatto vedere uno dei due Borlé, Jonathan Borlé, quindi Ashmead in corsia numero 3, l'atleta giamaicano di 25 anni, Young l'americano in corsia numero 2 e poi il belga Amut Matus in corsia numero 1. L'anno scorso Gatlin si imponeva nei 100 e nei 200, vedremo se riuscirà a ripresentarsi anche in questa serata al massimo delle sue potenzialità. L'abbiamo visto vincere i 100, non brillantissimo, non così esplosivo come ce lo ricordiamo. Vedremo se anche il tempo di Gatlin, anche perché la miglior prestazione stagionale è quella di Bolt, 19.55, che ha abbassato di un solo centesimo il tempo fatto segnare da Gatlin a Eugene. Tutto è pronto per questa gara dei 200. Ricordo in corsia numero 6 Justin Gatlin, argento ai mondiali dietro Bolt. Chi potrebbe contendergli il primato, ovviamente? Ogunode e Van Niekerk. Partenza valida in questo 200, vediamo come esce dai blocchi di partenza. Vi ricordo ancora una volta in corsia numero 6 Justin Gatlin, vediamo chi si presenta davanti, la curva con Van Niekerk che ben piazzato, vicino a lui Ogunode, Gatlin invece in difficoltà, Ogunode va a vincere, mentre Gatlin completamente spompato termina lontano dai migliori. Ogunode 19.97, miglior prestazione personale della carriera per l'atleta catariota, per il 24enne. Ora vediamo gli altri tempi, 20.22 per l'atleta delle Antille Francis. Dwyer giamaicano si presenta con un terzo posto in 20.27. Van Niekerk che a un certo punto al termine della curva era molto ben piazzato, il campione del mondo dei 400, poi però non è riuscito a confermarsi anche sul rettilineo finale, mentre tra l'altro dovevano essere al via anche Alonso Edward, colui che come detto in precedenza si è imposto nella Diamond Race grazie al successo di Zurigo, ma si è infortunato in settimana in uno dei meeting non di Diamond League e dunque ha dovuto rinunciare a questa gara, così come Isaac Magvala della Botswana, il quinto dei mondiali sui 400 metri, dunque erano previsti due 400 metristi, alla fine si è presentato soltanto Van Niekerk che ha chiuso in 20.37, mentre vedete una gara fuori concorso comunque questa, esatto, non appartenente sì, alla... Infatti c'è un solo atleta che è sceso sotto i 20 secondi, ovvero 200 metriä on jo myöhässä normaalista alkamisajastaan, kelin paranemista on ehkä vähän odoteltu ja Usain Bolt radalla 5 saa vastaansa Lojen Meritin, John Crawfordin. Champ is back. Thanks for supporting me all over the years. Love you, guys. No, kyllä. Totut elkeet ja Usain Bolt siinä näytti. Viime vuonna hän vetäisi täällä 19.63, eli sivusi Xavier Cartonin X-miehen
vuonna 2006 juoksemaa kisaennätystä, siis 19.63. Saa nähdä, mihin tässä kelissä päästään. Todella vaikeat olosuhteet, ja Usain Bolt sanoi haastattelussa eilen lehdistötilaisuudessa, että hän ei ole ihan samassa temmissä ja kunnossa kuin oli täällä viime vuonna. Mutta saa nähdä, menee ja tiedä. Kyllähän varmaan, jos tosissaan ottaa tämän homman, niin 20 sekuntia pystyy tälläkin kelillä alittamaan. Mutta kovia miehiä on siinä vierellä myöskin. LeSean Merritt yllättäen 400 metrin olympiavoittaja, juoksee tänään 200 metriä, ja Yhdysvaltain mestari ja Atena olympiakisojen voittaja kuudella radalla Sean Crawford. Ulkoradalla Christophe Lemaitre, hän on poikien MM-kisojen nelonen, 19-vuotias koko porukan nuori juoksija, lähtee ulkoradalta 20.68 ennätys tässä näin. Tässä on sitten jo Marvin Anderson, hän on Osakan MM-kuutonen ja mestaruuskilpailun kolmonen. Sean Crawford on Atenan olympiavoittaja, ja katsokaa ennätystä 19.79, tosi viiden vuoden takaa. Hän on Yhdysvaltain tämän vuoden mestari, 19.73 kovassa myötätuulessa. Sitten kaksinkertainen, tai oikeastaan kolminkertainen maailmanennätysmies, kolminkertainen olympiavoittaja. Katsokaa nämä tutut jousi liikkeet, Usain Bolt. Hän omistaa sekä 17-vuotiaiden että 19-vuotiaiden tämän matkan maailmanennätykset. LeSean Merritt on olympiavoittaja hänkin, mutta puolta pidemmältä matkalta, kaksi kertaa pidemmältä matkalta. Giurani Martina, tässä esitellään, että ulkoradalta lähdetään. Mennään kolmosradalle, Giurani Martina, olympiakisojen nelonen satasella, Hollannin Antillien juoksija. Toisella radalla Brendan Christian putosi välierissä olympiakisoissa, mutta omistaa maansa, eli Antillien tämä matka ennätyksen, se on 20.12. Sisäradalla on Stefan Backlund, Mauritiuksen juoksija, olympiakisojen kuutonen Ateenasta 2004. Hänelläkin kova ennätys 20.06. Mutta huomio tietysti kiinnittyy nyt ennen kaikkea Usain Bolttiin, miten tämä hirmuinen menijä menee tämän matkan tässä kelissä. Hänen maailmanennätyksensä ovat 100 metriä 9.69. Ilmiömäinen 219.30, pikaviesti 37.10 yhtenä siinä joukkuessa mukaan. Backlund, Christian, Martina, Merritt, Bolt, Crawford, Anderson, Lemaitre. Ja tästä lähdetään, ja katsotaan nyt sitten, mihin meni heti. Hän paukauttaa siinä John Crawfordin kiinni ja tulee kaarteesta hurjasti ulos. Hän kehui eilen näitä kaarteita. Hän sanoi, että täällä on maailman parhaat kaarteet, kun se on loiva kaarte. Usain Bolt tulee hirveältä vauhtia. Hän on täysin ylivoimainen, niin kuin maamiehensä oli tuossa satasella. Ja katsotaan kelloa, mihinkä aikaa pysähtyy. Se pysähtyy hirmuiseen aikaan. 19.59. Aivan mieletön tulos. Tässä kelissä uskomaton suoritus. Hän tekee kisaennätyksen. 19.59, 0,9 metriä sekunnissa vastatuulta. Aivan uskomaton homma. Voi sanoa, että jos tässä olisi täydelliset olosuhteet, täällä olisi 19.30 maailman ennätys ollut todella lähellä. Aivan uskomaton tulos, 19.59. Nyt täytyy katsoa kaikkien aikojen maailman tilastoa. Tällä mennään. Tämä on niin kova aika, että vain hän itse, Michael Johnson ja Tyson Gay ovat juosseet tätä nopeammin. Maailman neljänneksi paras aika kautta aikojen, neljänneksi nopein. 200 metriä sen, hyvät katselijat, näitte Losannen illassa, Atletissima illassa näissä kurjissa olosuhteissa. Kyllä tämä sellainen supermies on, että ei paremmasta väliä, ja siellä likat pussailevat. On hirmuuta touhua. Aivan mahtavaa touhua. Siellä ventovierat tutut ja tuntemattomat antavat oikein kunnon märkä pusuja tässä kelissä. Ja kyllä kannattaa antaa omaa tajuuksia. Siinä ja Yhdysvaltain mestari jää oranssipaita ja John Crawford jää kuin seisomaan. Hirveätä tuloa tältä Usain Boltilta. Hän on 1,96 senttinen, 75 kiloinen voimapesä, ja katsokaa tuota minä löysää pikkaisen ja katselee tulostaululle hirmusta revitystä. Crawford katsoo siellä, että onpas pirumosta menoa, kun vesi lentää. No ihan vilkaisee vielä, tulee tyylikkäästi. Katsokaa tuota käsien käyttöäkin, se on mahtavaa. Olisipa olosuhteet olleet kohdallaan, niin mitä täällä olisi nähty? Sanoppa Mauri muuta. Se on muuten kisaennätys, ja aiemmin Xavier Carterin kanssa jaettu kisaennätys. Kyllä. On nyt sitten yksin tämän miehen nimissä. Se on yksin hänen hallussaan. Usain Bolt, amerikan kielellä Usain Bolt. Hän oli ykkönen tässä juoksussa kerta kaikkiaan. Mieletön suoritus. Se oli tämän illan ehdotonta mannaa ja kohokohta. Näin. Usain, en olisi uskonut tässä kelissä, niin ole hyvä. Usain myöskin kertoi tuossa eilen meille
Aurinkassa, että hän on harjoitellut vähän näitä uusia tuuletusmuoveja, mutta paljastaa ne vasta todennäköisesti Berliinin maailmanmestaruuskilpailuissa. Ja tänä iltana vähän säästeltiin, niin kuin huomasitte, että säästettiin vähän juoksussakin. Kyllä. Mutta Tyson Gay on se arvoitus. Hänestä kyllä kenties saa kovimman vastuksen Berliinissä. Tyson Gay on vähän sellaisia juoksuja esittänyt, että saattaa olla, että pystyy pistämään jonkun verran hanttiin. Onkohan tälle miehelle vastusta? Niin toisaalta. En tiedä. Tyson Gay juoksi kuitenkin 30. päivää toukokuuta hyväksytyssä odotuissa New Yorkissa 19.58. Kyllä. Mutta nämä olosuhteet. Niin, nimenomaan. Vastatuuli ja, niin. ja juosta tuollaisessa vesihaudassa, niin on se uskomaton suoritus. En tiedä paljonko tämä keli hidastaa ja paljonko tuo vastatuuli hidastaa, mutta älä niin kuin Mauri sanoi, niin jos tässä olisi menty nollakeli ja eilisessä illassa, jos oltaisiin urheiltu sellaisessa olosuhteessa kuin eilen oli, 25 astetta lämmintä, lähestulkoon tyyni keli, niin tässä huudatettaisiin nyt uutta maailman ennätystä. Todennäköisesti. Jos sittelu on tietysti. Jos sittelu, mutta on siinä ylösotaivaan suuri tähti ja niinpä IAAF palkitsikin hänet viime vuonna ilman muuta maailman parhaana yleisurheilijana, eihän sitten ole epäilystäkään. Promoottori onnittelee. Mennään tässä vaiheessa sitten mainoksille, kun Jysään siellä juhlii ja kunniakierrosta. Siellä ainakin ystäviä kylämiehen Jamaikan lippuja roikutetaan siellä katsomassa. Mainoksi. Tutto è pronto per questa gara di 200. Ricordo in corsia numero 6, Justin Gatlin, argento ai mondiali dietro Bolt. Chi potrebbe contendergli il primato, ovviamente? Ogunode e Van Niekerk. Partenza valida in questo 200, vediamo come esce il blocco di partenza. Vi ricordo ancora una volta in corsia numero 6, Justin Gatlin. Vediamo chi si presenta davanti, la curva con Van Niekerk che ben piazzato, vicino a lui Ogunode. Gatlin invece in difficoltà, Ogunode va a vincere, mentre Gatlin completamente spompato termina lontano dai migliori. Ogunode 19,97, miglior prestazione personale della carriera per l'atleta catariota, per il 24enne. Ora vediamo gli altri tempi, 20-22 per l'atleta delle Antille Francis. Dwyer giamaicano si presenta con un terzo posto in 20-27. Van Niekerk che a un certo punto al termine della curva era molto ben piazzato, il campione del mondo dei 400, poi però non è riuscito a confermarsi anche sul rettilineo finale, mentre tra l'altro dovevano essere al via anche Alonso Edward, colui che come detto in precedenza si è imposto nella Diamond Race grazie al successo di Zurigo, ma si è infortunato in settimana in uno dei meeting non di Diamond League e dunque ha dovuto rinunciare a questa gara, così come Isaac Magvala della Botswana, il quinto dei mondiali sui 400 metri, dunque erano previsti due 400 metristi, alla fine si è presentato soltanto Van Niekerk che ha chiuso in 20:37. Non c'è Usain Bolt, uno dei grandi assenti di questa rassegna. Bolt ha chiuso la sua stagione la scorsa settimana a Parigi, ma non in un meeting, shooting, fare comunque presenza per i suoi sponsor. Dedica 30 giorni all'anno agli sponsor Usain Bolt, che nella stagione in cui praticamente non aveva gareggiato aveva comunque guadagnato attorno ai 18-19 milioni. Quest'anno si è dedicato maggiormente anche agli sponsor, lo ritroveremo nella prossima stagione. Ma ora vediamo nel dettaglio questi 200 metri di alto livello con, avete visto, Dwyer, il giamaicano, col suo numero 9, quindi il campione del mondo di 400 Van Niekerk, Ogunode, il sudafricano, parte in corsia numero 7, mentre vediamo Francis in corsia numero 5, l'atleta ventenne delle Antille. Borlé in corsia numero 4, mentre Gatlin in corsia numero 5, ce l'hanno già fatto vedere uno dei due Borlé, Jonathan Borlé, quindi Ashmid in corsia
numero 3, l'atleta giamaicano di 25 anni. Young, l'americano in corsia numero 2, e poi il belga Amut Matus in corsia numero 1. L'anno scorso Gatlin si imponeva nei 100 e nei 200. Vedremo se riuscirà a ripresentarsi anche in questa serata al massimo delle sue potenzialità. L'abbiamo visto vincere i 100, non brillantissimo, non così esplosivo come ce lo ricordiamo. Vedremo se anche il tempo di Gatlin, anche perché la miglior prestazione stagionale è quella di Bolt, 19.55, che ha abbassato di un solo centesimo il tempo fatto segnare da Gatlin a Eugene. Mentre vedete una gara fuori concorso, comunque questa, esatto, non appartenente si alla... Infatti c'è un solo atleta che è sceso sotto i 20 secondi, ovvero 200 metriä on jo myöhässä normaalista alkamisajastaan. Kelin paranemista on ehkä vähän odoteltu ja Usain Bolt radalla 5 saa vastaansa Lojen Meritin, John Crawfordin. Champ is back. Thanks for supporting me all over the years. Love you guys. No, kyllä. Totut elkeet ja Usain Bolt siinä näytti. Viime vuonna hän vetäisi täällä 19.63, eli sivusi Xavier Carterin X-miehen vuonna 2006 juoksemaa kisaennätystä, siis 19.63. Saa nähdä, mihin tässä kelissä päästään. Todella vaikeat olosuhteet, ja Usain Bolt sanoi haastattelussa eilen lehdistötilaisuudessa, että hän ei ole ihan samassa temmissä ja kunnossa kuin oli täällä viime vuonna. Mutta saa nähdä, mene ja tiedä. Kyllähän varmaan, jos tosissaan ottaa tämä homma, niin 20 sekuntia pystyy tälläkin kelillä alittamaan. Mutta kovia miehiä on siinä vierellä myöskin. Lojon Merit yllättäen 400 metrin olympiavoittaja, juoksee tänään 200 metriä, ja Yhdysvaltain mestari ja Atena olympiakisojen voittaja kuudella radalla John Crawford. Ulkoradalla Christophe Lemaitre, hän on poikien MM-kisojen nelonen, 19-vuotias koko porukan nuori juoksija, lähtee ulkoradalta 20.68 ennätys tässä näin. Tässä on sitten jo Marvin Anderson, hän on Osakan MM-kuutonen ja Yhdysvaltain mestaruuskilpailujen kolmonen. John Crawford on Atenan olympiavoittaja, ja katsokaa ennätystä 19.79, tosi viiden vuoden takaa. Hän on Yhdysvaltain tämän vuoden mestari, 19.73 kovassa myötätuulessa. Sitten kaksinkertainen, tai oikeastaan kolminkertainen maailmanennätysmies, kolminkertainen olympiavoittaja. Katsokaa nämä tutut jousi liikkeet, Usain Bolt. Hän omistaa sekä 17-vuotiaiden että 19-vuotiaiden tämän matkan maailman ennätykset. Lojon Merit on olympiavoittaja hänkin, mutta puolta pidemmältä matkalta, kaksi kertaa pidemmältä matkalta. Giurani Martina, tässä esitellään, että ulkoradalta lähdetään. Mennään kolmosradalle, Giurani Martina, olympiakisojen nelonen satasella, Hollannin Antillien juoksija. Toisella radalla Brendan Christian putosi välierissä olympiakisoissa, mutta omistaa maansa, eli Antillien tämä matka ennätyksen, se on 20.12. Sisäradalla on Stefan Backlund, Mauritiuksen juoksija, olympiakisojen kuutonen Ateenasta 2004. Hänelläkin kova ennätys 20.06. Mutta huomio tietysti kiinnittyy nyt ennen kaikkea Usain Bolttiin, miten tämä hirmuinen menijä menee tämän matkan tässä kelissä. Hänen maailmanennätyksensä ovat 100 metriä 9.69. Ilmiömäinen 219.30, pikaviesti 37.10 yhtenä siinä joukkuessa mukaan. Backlund, Christian, Martina, Merritt, Bolt, Crawford, Anderson, Lemaitre. Ja tästä lähdetään, ja katsotaan nyt sitten, mihin meni heti. Hän paukauttaa siinä John Crawfordin kiinni ja tulee kaarteesta hurjasti ulos. Hän kehui eilen näitä kaarteita. Hän sanoi, että täällä on maailman parhaat kaarteet, kun se on loiva kaarte. Usain Bolt tulee hirveältä vauhtia. Hän on täysin ylivoimainen, niin kuin maamiehensä oli tuossa satasella. Ja katsotaan kelloa, mihinkä aikaa pysähtyy. Se pysähtyy hirmuiseen aikaan. 19.59. Aivan mieletön tulos. Tässä kelissä uskomaton suoritus. Hän tekee kisaennätyksen 19.59.
maalista 59, 0,9 metriä sekunnissa vastatuulta. Aivan uskomaton homma. Voi sanoa, että jos tässä olisi täydelliset olosuhteet, täällä olisi 1930 maailman ennätys ollut todella lähellä. Aivan uskomaton tulos, 19,59. Nyt täytyy katsoa kaikkien aikojen maailman tilastoa. Tällä mennään. Tämä on niin kova aika, että vain hän itse, Michael Johnson ja Tyson Gay ovat juosseet tätä nopeammin. Maailman neljänneksi paras aika kautta aikojen, neljänneksi nopein. 200 metriä sen, te hyvät katselijat näitte. Losannen illassa, Atletissima illassa näissä kurjissa olosuhteissa. Kyllä tämä sellainen supermies on, että ei paremmasta väliä ja siellä likat pussailevat. On hirmuuta touhua. Aivan mahtavaa touhua. Siellä bentovierat tutut ja tuntemattomat antavat oikein kunnon märkä pusuja tässä kelissä. Ja kyllä kannattaa antaa omaa tajuuksia. Siinä ja Yhdysvaltain mestari ja oranssipaita ja John Kofun jää kuin seisomaan. Hirveätä tuloa tältä Usain Boltilta. Hän on 1,96 senttinen, 75 kiloinen voimapesä ja katsokaa tuota minä löysää pikkaisen ja katselee tulostaululle hirmusta revitystä. Crawford katsoo siellä, että onpas pirumosta menoa, kun vesi lentää. No ihan vilkaisee vielä, tulee tyylikkäästi. Katsokaa tuota käsien käyttöäkin, se on mahtavaa. Olisipa olosuhteet olleet kohdallaan, niin mitä täällä olisi nähty? Sanoppa Mauri muuta. Se on muuten kisaennätys ja aiemmin Xavier Carterin kanssa jaettu kisaennätys. Kyllä. On nyt sitten yksin tämän miehen nimissä. Se on yksin hänen hallussaan. Usain Bolt, amerikan kielellä Usain Bolt. Hän oli ykkönen tässä juoksussa kerta kaikkiaan. Mieletön suoritus. Se oli tämän illan ehdotonta mannaa ja kohokohta. Näin. En olisi uskonut tässä kelissä, niin ole hyvä. Usain myöskin kertoi tuossa eilen meille Aurinkassa, että hän on harjoitellut vähän näitä uusia tuuletusmuoveja, mutta paljastaa ne vasta todennäköisesti Berliinin maailmanmestaruuskilpailuissa. Ja tänä iltana vähän säästeltiin, niin kuin huomasitte, että säästettiin vähän juoksussakin. Kyllä. Mutta Tyson Gay on se arvoitus. Hänestä kyllä kenties saa kovimman vastuksen Berliinissä. Tyson Gay on vähän sellaisia juoksuja esittänyt, että saattaa olla, että pystyy pistämään jonkun verran hanttiin. Onkohan tälle miehelle vastusta? Niin toisaalta. En tiedä. Tyson Gay juoksi kuitenkin 30. päivää toukokuuta hyväksytyssä olotessa New Yorkissa 19.52.